Pitää kuitenkin muistaa, että journalistit nyt tällä hetkellä kuitenkin on loppujen lopuksi vaan muutoksessa, koska laitoksellakin otetaankin nämä uudet tulet todella hyvin vastaan, ja siitä muutkin on myös huomannut sen. Helsingin Sanoman säätiö antoi laitokselle 50 000 euron suuruista apuraha-droonijournalismia varten. Herra Jumala, 50 000 euroa, kuinka monta droonia sillä saa. Mutta siis näillä droonilla on leikitty myös ennenkin ennen tätä apurahasaantia. Meillä oli tämä, mikä tää oli, monimedia-journaliskurssi. Katsotaan hiukan se hedelmiä tästä nopeasti. We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can live a lie running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was oikeata kuvaa, niin tämä alkoi vähän jännittämään ja sydäntäkin enemmän painamaan, ja tässä vaiheessa tuolta toista puolta ainakin oikein mainiosti, kun bussikuski ilmeet oli mitä ihmettä, ja sitten teikäläin pääsi juoksemaankin. Kyllä, ja otetaan vielä tämä tilanne uusintana vielä parinkin kertaa, nimittäin tässähän siis käy niin, että reskuun nappi joutuu taas painamaan, kun keskelle tietä ollaan menossa, ja siihen se sitten pysäyttää, ja tästä huomaatte, kun meikäläinen heiluttelee siellä, kun Teemu pukki konsana, eli siinä en tosiaankaan syöttöä tavoitelle, vaan yritin saada koneen miehen huomiota, että hän ei jyräisi tämän yli, ja lopulta tuo huitominen auttoi, ja tuo katujyrä, niin se pysähtyi sitten 20 sentin päähän tuosta lennättimestä. Ja pääsimme selvittämään asiaa poikkeuksellisilla journalistisilla keinoilla, mutta totesimme, että vakoilun sijaan juttelukielikeskuksen johtaja Peppi Taalaksen kanssa olisi parempi idea. Niin! Droonijournalismi. Niin tästä viimeisestä pätkästä voidaan myös katsoa tässä nopeasti. Turo antama palaute. Root Fiction oli totta kai siis tämä, mitä tässä aivan lopussa nähtiin, aivan omaa laatua. Mitä täällä lukee? Itsensä likoon laittonsa bla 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 bla, ajankohtaisten teemojen oivaltamaa tarinallista bla bla bla. Haha! Kopterin innovaatista käyttöä. Kyllä, siis innovatiivista. Turo, me lennettiin siellä kopterilla päin seinää. Ja me tehtiin lyhyt elokuva oravan metsästämisestä. Kyllähän tätäkin sanaa käyttää. Me voi uskoa, että jos niinku Roope ja Mikki olisi antanut se katujyrä ajaa sen niinku drooni yli, niin olisi saanut saman tien 5 tai en mä tiedä enemmänkin. No joka tapauksessa, jos kopterijournalistin taso on laitoksella tässä vaiheessa, niin eihän me malteta odottaa, mitä me kyllä sillä 50 000 tehdään. Oikeastaan me en malta odottaa, mitä Turo tekee sillä rahalla.